Hei kaikki, tervetuloa minun blogipostaukseen. Tänään kerron teille, miksi mielestäni nykyaikaiset deittisovellukset ovat huonoja. Eli nykyaikana internetin ja älypuhelimien yleistyessä on nousseet suosioon monet deittisovellukset ja sivustot. Niitä käyttävät monet erilaiset ihmiset, joten uusiin ihmisiin tutustumisen ei pitäisi olla hankalaa. Sen pitäisi olla helppoa ja vaivatonta. Juuis. Näissä kyseisissä sivustossa miehet ovat monesti aloitteellisempia ja naiset voivat saada isonkin tukullisen viestejä, joista monet ovat epäasiallisia ja ison määrän vuoksi heidän on vaikea vastata niihin kaikkiin viesteihin, mitä ne saa. Joten monet miehet saa sitten heti alussa ja tylyt rukkaset, kun niiden viesteihin ei sitten vastatakaan. Ja siinä sitten kärsii vähän se yksittäisen ihmisen syventyminen, kun deittaillaan useampia kerralla ja sitten odotutetaan sitä vastausta ja viestiä ja ei siinä oikein saa tutustuttua kunnolla kehenkään ihmiseen. Yksi mikä sitten ärsyttää tässä deittisovelluksessa on se, kun ihmiset lopettaa keskustelemiseen ihan seinään, että eivät edes kerro syytä, että meneekö mielenkiinto vai onko joku toinen, jonka kanssa paremmin juttu luista, että se mieluummin sen kanssa juttelee. Että ei tule sitä syytä oikein siihen, miksi se lopettaa juttelemisen, niin se sitten vaikuttaa monesti ihmisten itsetuntoihin. Ja yksi mikä sitten on tuo lyhytsanaisuus sekä tyhjentävät vastaukset. Se on tosi paha vitsaus näissä nuorten sovelluksissa, Tinderissä ja Hot or Notissa ja Pado, mitä näitä on. Se on todella hankalaa luoda tuttavuutta ihmiseen, jonka kanssa keskustelu ei etene. Suomi24-treffit on käynyt läpi. Siellä on paljon keski-ikäistä ja mua vanhempaa porukkaa, mutta sinnekään ei kannata mennä, ellei ole eronnut keski-ikäinen mies tai nuori tyttö, joka on etsimässä itselleen daddy-hahmoa. Ja sitten siellä on tietenkin suuri määrä huijareita netissä liikkuu, että sä olla aika skeptinen siitä, mitä ihmiset puhuu netissä, kun sieltä voi sanoa ihan mitä vaan ja esittää ketä tahansa. Ja sittenhän monessa näissä sovelluksissa niin on se pinnallisuus aika näkyvä ja suuri ulkonäkökriittisyys on siellä, kun tykätään niistä kuvista ja sitten joku saa hirmu määrän ja joku ei saa paljon ollenkaan, mutta mua ei mun oma ulkonäkö kiinnosta. Mutta se voi olla jollekin nuorelle sitten tehdä vähän tuhoisen jälkeen. Siinä oli mun nopea perkaus, minkä takia en tykkää noista deittisovelluksista. Ja voi, jos joku haluaa kommentoida, mitä mieltä on deittisovelluksista ja näistä nykyajan Tinderistä, niin voi pistää sinne kommenttiboksiin. Tämä video oli tässä.